Joo. Fiilistellään sitä. Mulla on tämmönen Randy Orton paus. Miksi sille ei muuta paitaa? Mä vaan mietin, että kun mä laitoin siihen paidan. Niin on. Kun sä kävit kikkailemaan, niin sä otti sen. Toivottavasti se on siinä alussa se paita. Kyllä se siinä alussa on, mutta tos kuvas. Critical head damage. Sen ei. Minä näin näkyjä. Orton on lyömässä. Ei jumala, Orton osaa lyödä, on osaa painia. Nyt mä näen näkyjä. Se on se Internet Championship. Joo, se oli joku Classic and Honor. Loyal Champion, Peter Dean Punk! Peter Punks! Ai saa. Voi vittu Peter Pan. Taputan, niin sä uskot keijokaisin. Mä uskon myös siihen, että mä tuun nostamaan ton mestaruuspion tän matsin jälkeen korkeuksiin. Miksi se tuolla sitten jolokeltiin nyt missään? Jätit sä se sinne? Jäti, totta kai. Miksei näin jolo? Jolo! Oh snap! Kyllä, kato. Oh, snap. Kato miten viileä se jolo. Itse varma. Ei näy jolo. Ei näy. Itse varma Peter Dean. Mestari äänestä. Tämä on hiil vastaan hiil matsi. Jengi sen mä oltais parempi jätkää. Sitten tulee Carteri. Carter voittaa nyt mestaruuden ja siirtyy Merkurin WWE Universeen feudaamaan titteliöistä Ryanin kanssa. Se olisi. Kermaisin housuni. Pelkästään ajatuksesta itse asiassa vähän tuli. Oi hyvä vaja. Mä oon mietin, että mikä tota mä ei ole vaan kauhean sähköinen. Kato nyt. Se on liikaa kahvia, ihan täpinnässä. Oi! Ei hyvä vai. Mut hei, noi valotiset bootsit sopii sillä aika hyvin. On kyllä. Tämmönen gorillapous siinä. Mä oon miettinyt, mikä toi... Onks sulla mitään tietoa tosta merkistä? Mä vaan laitoin sen, kun sä näytti niin siis. Siis kumpi merkki, takana vai etu? Takana. Se on kuin risti. Se on risti. Aika jännä siinä mielessä, että mä oon ateisti. No, toimii. Nyt on risti, aina risti, se on siisti. Aivan, eihän se pakko ole mihinkään uskontoa ristiä. Niin. Yhdistää heti. Se on jännä, kun risti merkkaa kuolemantuomioon, mut... Mut ei, hei, ehkä kristilliset sit tykkää. Noniin. No mitä on viestua? Sitten lähtee. Oh! Lohja champion! No niin, nyt herätys. Koko ilta. Koko ilta tulee sieltä erittäin hieno. No niin. Ehkä varastelee noin meikäläisen läpi. Ai. Mitä? Koko ilta. Ja reverse. Koko ilta. Sieltä reverse. Ai! Handbreaker. Tai mikä olikaan. This looks so bad at the moment. Next breakeris. Tehes tiiä vittu, sä oot tää painisankarita. Oi! Mun pitää situus. Ei jumala. Samaa auta. Liikettä, kun ei muuta osata. Noni. Ja siellä. What is this? Siitä. What is this? Ai, test of strength. Tasapeli. Uudestaan. No kyllä. Ja reverse, kato näin se toi. Ei vittu. Ja siitä. Ai, jalkaan. Jalkaan. Sieltä vääntää jalkaa. Kato se ui tossa. Noni. Ai hitto. Ai reikki. Ai reikki. Tosi törkeetä hei. Oo näin. Ja sit jalka pois pelissä. Mikä tää? Oh damn. Sama. Kato en mä osaa mitään muita liikkeitä. Mun on pakko käyttää tätä samaa swingin neckbreakia. Yep. Mikä helvetti onkaan. Oi ja sieltä hieno reverse. Ja nyt. Puijasi. Ai se vittu osuutti. Siis ei vittu! Oh, snap! Damn! Sieltä! Ai jatka saa nyt signaturekin? Ei jumalauta! Mitä minä teen? Se, kello menee. Kello tikittää. Ai vittu, mestaruus vielä ei ratke kelloa. Aivan!
Eikä oh, tota... snap. Eikä tota... diskauksella. Mutta ei mä nyt niin... Oh, nää, snap. Oi varmaa! On! Oh snap! Backbreaker! Ai! Nyt näyttää huonolta! Oi ja sieltä! Judgment slam! Oh. Boom! Kään! Onko se siinä? Yks! Oi! Ykkösellä ponnistaa Peter Dean ulos! Ai! Loppukai! Dropkickia naamaa! Ai. Siitä sulle ja tosi paha. Niin. Ai, reverse. Ai. Kyllä siellä Peter Dimin takut vaan heiluu. Oh, tulee niin kovin. Comeback. Noniin, rauhoitusmies. Minä en rauhoitu koskaan. Minä lähden täältä vaikka muikut suussa. Mitä vittu? En tiedä. Se siitä sun comebackista, se... Se comeback on siinä. Oh snap. Reversed! Ai! Oh, spinebuster! Oh, fucking snap. Oh, reversed! Too late. Yes. Too late, man. Too late. Ei mitä ringeskään. No niin, nyt on. Nyt ois kato paisti. Nyt ois paisti. Pakko vähän. Oh, ja tyhjälle kehälle tekee elbow droppia. Ai vittu. Oh, sieltä. Oi, sieltä. Huikee DDT. Ja sieltä lähtee Demon Slayer! Se on, ai jumalaut mikä jätkä. Viimeinen, Olisi tuon crossbody elbow dropi. En tiiä, mut se on. Takaisin sisälle, niin päästään. Ai peli vihdoinkin pois. Tää huonolta. Oi. Siitä. Kun on kiljotiin. Sit ylös mies, koko ilta tulee. Tää näyttää pohjemestari kallu erittäin huonolta. Kurkkuu hyökkäsi ylös. Oi. Pysyks tonkin counteria? En mä tiedä. Ainakin siellä oli jäädä kakkonen tila. What the? Swinging neckbreaker! Nyt nouse ylös, mies. Nouse ylös. Fucking Judgment Slam. Ja nyt... Judgment Slam. Nyt on... Noniin, nyt. Replayt näyttää. Nyt ei enää nosta. Siellä! 1, 2, 3! Oi! Uusi mestari on kruunattu! John Carter lohjan mestaruus. Hei, mä olisin voittanut, jos tulisi ollut mun oma ohjaaja mukana. Toi on sun oma ohjaaja. Ai vittu, niin on. Mestaruus vaihtuu. Kyllä nämä indieskenet jää nyt pois. Meikäläinen lähtee tonne Mercury WWE Universeen hoitamaan, näyttämään miten tää roskat hoidetaan ulos. Judgment Slam, boom! Ei mulla ollut mitään jakoa. Katon nyt. Siellä. Mestaruus vielä. Mä omalla työllä hankittu. Tää itseasiassa toi on vieläkin periaatteessa niinku mun mestaruus. Ei toi niinku vaihtunut tossa. Vaikka se nyt näyttää ehkä siltä, että sä tuulet tossa. Tai sun lukkeli tuulettanut. Et sä oo mikään siihen palkki. Yleisö tietää, että on oikeesti niinku meikäläisen mestaruustyö. Tää matsi edes merkän on mitään. Oho. Ei ollut niinku pienintäkään jakoa. Ohja champion John Carter. Ai jumalauta. No mulla oli hyvä runi, mä en tiedä. No mitä se kesti? Kauas tästä on? On tästä pari kuukautta. Hyvä runi oli ensimmäisen puolustuksesta töissä. Älä nyt tukeu vaikka mestaruuden voititkin. No hyvä, mutta hei, koska mä oon siirtymässä uusien ulottuvuuksiin. Ulottuvuus X! Ei sinne.
Mut Lohja Championship on taas vapaa. Oho! Kaikille. Oho! Everything goes. Se oli aika lyhyt runni sulle. Mä siirryn kato niin joo, paremmille apajille. Sä et niinku tommonen niinku roskamestaruus niin ei kiinnosta niinkään. John Carter tähtää nyt isommille. Eiköhän siinä ole hyvä. Oli hyvä ottelu, kiitoksia. Oli hyvä hävitä parhaalle. Oi juu.